Tervetuloa taas tänne Sipa Jatkepaille. Tällä kertaa tutustun tähän meidän projektin moottoriohjaukseen, eli täällä tarkemmin sanottuna Megasquirtiin. Meillä on tässä käytössä tällainen Plug and Play Megasquirt, eli KDFIV 1.4 näytöstä. Näytöstä tällaiselta. Tämä kyseinen purkki nyt ei ole juuri se, mitä tässä autossa käytetään, vaan tämä on M52-versio, mutta M50-versio näyttää myös samalta. Ainoastaan liitännät on hieman erilaiset. Tämä kytketään vaan tällain vakiomoottorin johtosarjaan, passaa suoraan vakioliitteen paikalleen. Ja lisäksi täytyy vetää mappianturiletku imusarjasta ja sen lisäksi vielä tuolta laajakaista lambdalta johto. Mutta tässä KDFI-purkista löytyy myös oma laajakaista lambda-ohjain. Se tässä M50-projektissa käytetään tätä KDFI omaa laajakaista ohjainta, mikä nyt ei mikään maailman laadukkain ole, mutta kyllä se näyttää pelaavan. Sitä varten se vaatii vähän ekstra kytkentäjä, eli laajakaista lambdan johto pitää tuoda myös moottoriohjaukselle. Ja sen lisäksi tämä KDFin laajakaista ohjaimen signaali pitää syöttää itse KDFille takaisin ja myös ottaa käyntiin. Mutta nämä kaikki ohjeet löytyvät KDFin manuaalista, jos joku tekee tämän itse. Mutta nyt kun tämä KDF on takattu vakiojohtosarjaan kiinni, päästäänkin itse säätämiseen. Säätämistä varten avaamme Tunnelstudion. Mä taitaa olla uusin versio, mitä tämän kuvaushetkellä on saatavilla. Normaalisti ensimmäistä kertaa kun tehdään, täytyy aloittaa uusi projekti ja kytkeä tämä tietokone tuohon KDFin paikalleen, jotta se saa laittua kaikki perustiedot ja yhdistettyä siihen. Mutta olin jo kerran tämän tehnyt, joten avataan tämä projekti, missä on vaan suoraan purkistetut säädöt sisälle. Ja nyt mennään itse tänne säätöosio, jotta saadaan moottori käyntiin. Okei, tämä KDFi lähden, kun tökkäät vaan sen suoraan moottorijohtosarjaan kiinni, se kyllä pelaa ja moottori lähtee käyntiin, mutta en kyllä suosittele yhtään metriä ajamaan siinä vaiheessa. Toki voi sillä testata, että kaikki pelaa, mutta vaikka vakioasetuksella KDFi ei käytä edes mappianturin signaalia hyväkseen. Eli nyt tehdäänpä tähän sellaiset säädöt, mitkä periaatteessa pitäisi pelata ihan ok, ja me pitäisi saada käyntiin viinalla eri suuttimilla. Eli mennään tänne. Engine Constant. Ensimmäisenä vaiheena tämä control-algoritmi. Se on nyt tuossa alfa n, eli se luottaa pelkästään moottorin kierroslukuun ja kaasulpan asentoon. Tämä on ok joillekin vapaarisovelluksille, mutta nyt kun meillä on ahdettu moottori, tätä ei voida käyttää ollenkaan. Täältä siis valitaan Speed Density. Ja tämä käyttää hyväkseen imusarjan alipainetta tai painetta ja moottorin kierroslukua sekä imuimman lämpötilaa laskeakseen seoksen. Lisäksi myös kaasulapa-asentotuntiralla käytetään hyväksi tuon seoksen rikastamiseen ja kaikkien muuhun. Mutta pääasia siis luotetaan kierroslukutietoon, imusarjan alipaineesta tai paineeseen ja imuimman lämpötilaa. Se niiden perusteella laskee seoksen oikeaksi. Sitten katsotaan muus. Squidsepper englisille, se on kakkosella, mikä tarkoittaa sitä, että yhden moottorin tahdin aikana bensaa ruiskutetaan kaksi kertaa, eli käytännössä kun moottori vyörähtää kerran, niin se ruiskuttaa kerran, ja kun moottori vyörähtää toisen kerran, se ruiskuttaa toisen kerran. Tämä on kokeiltu ihan hyväksi arvoksi. Olen kokeillut myös yhtä ja useampaa. Yhdellä pelaa ihan ok, mutta useammalla ei käytännössä oikein suostunut käymään. Jätetään se kahteen, kuten se oli. Alternaattikin tarkoittaa sitä, että jos useampi suutinpankki on, niin se vuorottelee niitä. En tiedä, onko KDFissä useampi vai yksi pelkästään, mutta jätetään se alternaattikin, se pelaa ihan ok. Toinen vaihtoehto on yhtäaikainen ja sekin pelaa ihan ok. Sitten Engine Stroke, onko kaksitahti vai nelitahti. Tämä on nelitahti, se on ok. Sylinterien määrä, 6 sylinteriä, injector port type. Torture volume, eli siis KDFi olottaa, että meillä on 6 suutinta pelkästään tuolla kaasulepän luona, mutta ei se tilanne ole. Koska me emme aiota ruiskuta mitenkään, tämä voi jättää tähän asentoon. Suuttimien määrä on 6 ja enkinetype on even fire. Tämä saa olla tällainen, kuuluu normaali 4 moottorissa ollakin tuolleen. Sitten lasketaan required fuel. Tänne määritellään moottorin iskutilavuus. Sehän on hieman alle 2800 kuutiota, mutta se nyt saa olla 2800. Se on ihan tarpeeksi lähellä. 6 sylinteriä. Sitten pistetään
suuttimien virtausmäärä tänne. Monesti tämä suuttimen virtausmäärä pitää katsoa spekseistä. Ja näille joillekin suuttimilla on hyvin speksejä tarjolla, joillekin vähän. Ja kaikkein paras oli, jos jostakin löytäisi oikeita luotettavia mittaistuloksia. Minulla on täällä nyt yhdennäköiset mittaistulokset näkyvillä. Eli meillä on nämä suuttimien monesti tuotot on ilmoitettu 3 paarille. Näille suuttimille se on 630, mutta mitä olen netistä löysin mittauksia, oikeasti tuot on 684 kuutiota 3 paarin paineella. Mutta koska me käytämme Pemarin vakiota bensapaineen säädintä, se on kolme peruspaino 3,5 paaria ja sillä suuttimet tuottaa 738 cc:tä. Eli pistämme sen tänne näin. Näin. Ja sitten tämän jälkeen syötetään tämä seossuhdemäärä. Jos ajettaisiin bensalla, se olisi 14,7. Mutta me ajamme RE85, joka on 25% viinaa ja loput bensaa. Tai ainakin yleensä se prosentti voi nyt vaihdella, mutta sillä, että tämä seos olisi 9,76, mutta pistetään nyt 9,8, se on tarpeeksi lähellä. 9,8. Näin. Ja nyt painetaan OK. Ja tämän perusteella nyt tunnesturi on laskenut oikean rekurettivuuden määrän. Näitä laskureita löytyy myös tuolta netistäkin, mutta tämä tunnesturi on pelaa ihan OK. Nyt kaikki on tässä ikkunasta asetettu, joten se voidaan sulkea. Mennäänpä seuraavaan ikkunaan. Enemmän arvoja. Täällä on nytten speed density vaihtuna myös paikalleen, secondary fuel load, saa disablet. Sitten on tämä kriittinen arvo. Tämä on jostain syystä don't multiply vakiona KDFissä, tai ainakin mitä meillä on versioita. Tämä pitää vaihtaa multiplyhyn. Myös don't multiply pelaa kyllä, mutta totesin, että varsinkin tyhjäkäynnillä ei tahdo tarkkuus riittää seoksen säätöön, ja multiplylla saadaan paljon tarkempi seoksen säätö tyhjäkäynnille. Heti kun auto saa enemmän kierroksia, se kyllä tarkkuus riitti, mutta parempi tällä. Ja niin kuin tässä lukee, 99% kaikista asennuksista käyttää multiplyä, joten etetään se. Sitten incorporate AFR-targetti, letetään se dontiksi. Primary ignition load, vaihdetaanpa sekin speed densityksi. Näin. Secondary disabled. Joo, nuo saa olla primary loadilla, kyllä. Seuraava kohta. Sitten syötetäänkin suuttimien tiedot. Tännehän jos ei ole mitään käsitystä suuttimien tiedosta, nämä vakioarvot on ihan ok. Ne toimii about suuttimille yleensä ihan ok. Mutta jos vaan löytyy speksejä suuttimille, kannattaa käyttää niitä. Tai sitten löytää netistä mittaustuloksia, mitä on. Monesti ihan ongelma, että kun spekseissä tämä suuttimien dead time ilmoitetaan 13 voltille, mutta megaskuritti haluaa, että se on 13,2 voltille. Joten jotkut mittaustulokset on tähän paljon parempia. No taas nämä samat mittaustulokset täällä näin. Täällä on eri volttilukemille 6, 8, 10, 11, 12, 13 ja 14 mitattu dead time. Mutta ei 13,2, joten käytin vaan ihan Exceliä ja laskin paljon dead time 13,2 voltille. Ja tämän lisäksi tämä dead time hieman kasvaa, koska meillä on ei ole 3 paaria painoa 3,5 paaria, joten se on nyt 0,535 millisekuntia. En totta kai tiedä, onko mä saanut se oikein, enkä ole varmistanut, että onko nämä oikein, mutta nämä oli luotettavia tietoa, mitä löysin, niin soitetaan nämä tuonne paikalleen. Eli pistämme 0,535, kun siellä luki. Kyllä. Ja tämän jälkeen battery voltage correction, eli kuinka paljon tämä jännite vaikuttaa tähän dead timeen. Se on millisekuntia kautta voltti, joten joutuu vähän täältä katsomaan. Eli tuossa hyppy 13 voltista 14 volttiin, se pienentää, mitä se on, 110 millisekuntia. 14-15 volttiin 100 millisekuntia tuonne suuntaan. Vähemmän kuin 100 millisekuntia. Eli vaihdetaan tuohon vaikka 100 millisekuntia. Noin, nyt se on ihan ok.
tuolla Megas Squirt kolmosessa tähän on ihan oikea käyräkin, että nyt kuten huomaakin tämä ei ole täysin lineaarinen tämä muutos volttimäärän suhteen, mutta saahan nyt tarpeeksi suhteellisen lähelle tällaakin. MS3 tosiaan saahan tämä koko käyrä tästä otettua, syötettyä sinne muistiin. Noin. Meillä on toista pankkia suuttumia, joten jätetään se offille. Voimme sulkia tämän ikkunan. Tämän jälkeen katsotaanpa seuraava. Täällä on Tooted Wheel, joo, Rising. Niin. Nämä nyt pitäisi olla ihan toimivia asetuksia KDFissä suoraan valmiiksi. Täältä löytyy sutuspuolien määrä, Face Sparkki. Vaikka meiltä nyt löytyy jokaiselle pitylle oma puola, meillä ei ole ollenkaan nokkaakseli signaalia, joten joudutaan käyttämään Face Spark Morea, eli aina silloin kun joku pytty pitää sytyttää, kaikki tuota, niin tulupat sytyttää siinä yhtä aikaa. Eli siitä tulee tämä hukkakipinän nimi. Sitten seuraava, lisää sytytyssettingiä. Fixed Advance, meillä ei ole, vaan käytetään ihan tätä ennakkokarttaa. Prediction, se saa olla noin. Sitten tässä on paljon puolella latausaika käynnistyksessä. 3 millisekuntia varmaan ihan ok, ei mitään käsitystä. Sitten tulee arvointa, kannattaa muuttaa. Kuinka paljon sytytysennakkoa meillä on, kun moottoria käynnistetään? 10 astetta. Se on ihan ok bensalle, mutta koska meillä on viinakone, se yleensä varsinkin kylmänä tykkää, että se on aika paljon ennakkoa, eli pistää vaikka 20, koska tämä 5 voi ihan hyvä. Tämä voi, jos ei tahto varsinkaan viinalla kylmänä tykkää lähteä käyntiin, voi kokeilla tätä ennokkaa nostaa jopa 30 astekin. Ei ole mitään Toyota Multistandard Belli. Sitten Nominal Belli, tämä on puolella taas aika normaalisti. 1.5 on varsin turvallinen arvo vielä käyttää tämän KDFin kanssa. KDFissä on vähän heikot nuo vedot tuolla piirilivillä ja sytkäkiville, jos käyttää oikein pitkiä latausaukoja, ne saattavat palaa ja koko boksi meidän mykäksi. Tämä 1.5 millisekuntia, tämä on yleensä pelannut ihan ok meillä ainakin, että jos tämä ei riitä, niin jossakin muualla on vikaa. Tämä voi koittaa toki lisätäkin, mutta en yli 2,5 menisi ollenkaan. 1.5 on ainakin toimivaksi. Hard-duraatio on käytännössä kuinka kauan se ottaa ennen kuin taas lataa uudestaan. Nämä moottorit ei niin paljon kiedä, että täällä olisi mitään merkitystä, että jätetään se tuohon noin. Ja ei noihin muihin arvoihin tarvitse koskea. Sen jälkeen noise filtering, sinne ei tarvitse koskea käytännössä ollenkaan, nämä kyllä pelaa. Trigger V-settings, tännekään ei tarvitse koskea, mutta voidaan tarkistaa mitä täällä on. Jos jollakin ei ole KDF-tä ja haluaa asettaa nämä oikein, niin pistetään nämä kohdalleen. Eli käytännössä meillä on nyt vaan triggeri tuolta kampuralta, eli single wheel. Ja kampuran triggeripyörä näissä Bemarin moottoreissa on käytännössä 60-hampainen, josta puuttuu kaksi hammasta. Eli single wheel, missing tootti, pistetään kuinka monta hammasta siellä on, 60, kuinka monta niistä puuttuu, 2. Eli käytännössä tilanne näyttää tältä. Eli täällä pitäisi olla 60 hammasta, mutta sieltä 2 puuttuu ja näiden 2 puuttuvan hampaan avulla se tämä moottori tietää ajoituksen. Sitten näissä Bemarin moottoreissa näitä on 2 eri triggeripyörää pääasiassa. Niin kuin näkyy M20, perusvanoksettomassa M50, tämä yläkulokohan ja puuttuva hampaan välillä on 84 astetta. Ja sitten vanoksellisessa M50, M52, S52, JNE, näissä moottorin yläkulokohdan ja puuttuvien hampaiden välillä on 324 astetta. Tässä meillä käytössä on vanokselta M50, eli tämä arvo on 84 astetta, joten se tänne syötetään. Hetkinen, täällä on 324 astetta. Mitäs ihmettä? Tämähän on väärä tälle moottorille, mutta tämä kyllä KDFissä oli valmiina tuo 324. Se kyllä pelasi tuolla arvolla, mutta ei sinne pitäisi. Ei kun hetkinen, katsotaanpa. 8432, avataanpa. Laskin. Eli meillä on 360 astetta. Ja miinustetaan siitä 324 astetta. Lisätään 84 astetta, 120 astetta, no niin, nyt se selvisi.
Eli koska meillä on kuusipyttöinen moottori, niin käytännössä nämä kaikki sytytystapahtumat tapahtuu 120 asteen välein tuossa. Eli yhden kierroksen aikana periaatteessa kolme eri sytytystapahtumaa tapahtuu 120 asteen välein. Ja nyt meillä tämän näiden kahden eri triggeripyörän välinen tämä etäisyys niin on 120 astetta. Mikä on sinänsä aika paljon, jos tämä kipinä menee 120 astetta väärään kohtaan, niin moottorihan nyt ei käy ollenkaan siinä vaiheessa. Mutta meillä on tässä tämä hukkakipinän moodi, eli aina silloin kun yksi pyty syttyy, syttyy kaikki muutkin pytyt. Eli nyt koska se näiden triggeripyörien elo on 120 astetta, niin vaikka se menee, kipinä menee 120 astetta väärään paikkaan, se ei haittaa, koska silloin on jo eri pytty menossa. Eli käytännössä tämä virhe nyt ei haittaa, se kyllä meillä kipinä menee ihan tismalleen oikea paikkaan tälläkin arvolla, vaikka tämä on arvon väärä johtuen tuosta hukkakipinästä. Jos me pistettäisiin mukaan tuo nokka-akseli asentotunnistaja ja tehdään ihan perus tuo, mikä se nyt onkaan nimeltä, sekventiaalinen sytytys tähän näin, ja laitetaan tämä arvo, niin silloin ei varmasti pelaa, vaan tämä arvo pitäisi pistää tuo 24 astetta. Tämä antaa nyt olla tuo 324, koska se oli se alun perin, vaikka se onkin väärä arvo. Jep. Sitten suljetaan se. Rotary settings ei ole sellaista moottoria meillä. Sitten mennäänkin näihin karttoihin. Eli täällä on bensakartta, VE-kartta. Onko tämä nyt volumetric efficiency? Mutta kuten näkyy, tämä kartta on tehty vakiomoottorille. Täällä on tämä fuel load, tämä on 0-100%. Eli nyt kun meillä on speed density, tämä tarkoittaa, että 0 kpa ja 100 kpa. Eli käytännössä 0 on täydellinen vakuumi ja 100 on normaali ilmanpaine. Eli se on se maksimi, mitä normaali vapaasti hengittävä moottori saa. Ja sitten täällä alhaalla näkyy kierrosluku. Kierroslukuasteikko on ihan ok, mutta koska meillä on ahdettu moottori, tämä 100 kpa, mikä on normaali ilmanpaine, se ei ole ollenkaan riittävä. Ja lisäksi tämä VE-karttakaan nyt ei ihan varmasti tule pelaamaan tässä tarkoituksessa muutenkaan. Näitä VE-karttoja varten löytyy monennäköistä laskuria, millä pystyy laskemaan. Vissiin täälläkin oli jonkunnäköinen, kyllä. Tähän pystyy asettamaan näitä parametreja, mitä onkaan. Esimerkiksi mitä on vaikka vääntöä, tehoa, millä kirjoitusluvulla. Näitä jos katselee vaikka jotakin teholappuja näiltä moottoreilta samanlaisilta, nämä arvot voi syöttää. Ja vinkkinä sitten tämä tyhjäkäynnillä tämä mappi, niin tämä on about 30 näissä moottoreissa. Saatte laskettua. Tai sitten näitä bensakarttoja pystyy katsomaan netistäkin, mitä ihmisillä on toimivia. Tai sitten tehdään niin kuin minä teen. Eli raataan minun omasta M52 turpasta tämä VE-kartta. Moottorit ovat hyvin samanlaisia, eli varmasti pitäisi toimia tässä ainakin alkunsa ihan hyvin. Näin näyttää tältä. Kuten näkyy, täällä suurinta vääntöä on täällä alueella. Ja viiden tonnin jälkeen, mitä näissä moottorissa yleensä on, tai oikeastaan 400 eteenpäin on paras vääntöalue täällä näin. Ja tyhjäkäynnillä sitten aika vähemmän bensaa. Mutta nyt tästä huomaa tämä fuel load. Se on nyt 25-240. Eli koska tässä on 1.4 baarin mappi, mikä on niin maksimiarvo, eli se on käytännössä 240 kpa, pistetään tuo maksimi sinne. Ja tuo 25 on varmaan aika minimi, mitä kannattaa pistää alapäähän, ja sitten skaalaa tämä asteikko järkeväksi tässä näin. 100 kpa tässä on siis tämä viimeinen tämä viiva, missä on normaali ilmanpaine, ja tästä ylöspäin kaikki on ahtopainetta, ja nämä alaspäin on sitten alipainetta. Tämä nyt ei varmasti tässä moottorissa nyt hyvin pelaa, mutta se, että saadaan käyntiä ja saadaan säätö alkuun, niin se on nyt ihan ok. Mutta koska VE-kartta nyt ok, voidaan sulkea se. Seuraavaksi mennään sytkäkarttaan. Ja tämä on tämä KDFissä ehkä kaikissa surkein ominaisuus, koska kuten huomaatte, täällä on kaikki 2,5 kierroksesta eteenpäin ennakkoon 35 astetta enemmän. Jos vaikka tämä moottori onkin tehty, että
vaikka tämä moottoriohjaus onkin tehty niin, että voi suoraan lähteä ajelemaan, en missään nimessä suosittelisi, koska tämä tähän asti kartta on ihan ok, näin. Eli yli 2000 kierrosta, alle 2000 kierrosta kaikki ihan ok. Mutta 2000 kierroksen jälkeen nämä ennakot on ihan järjettömiä. Täällä esimerkiksi tällä kohdalla ennakkoa pitäisi olla alle 20 astetta, mikä, että kaikki olisi ok, ja nyt se on 35 astetta. Jotenkin aivan varma, jos tekee täysikaasukiihdytyksen tällä kartalla, moottori tulee nakuttamaan ja hajoamaan. Tässä kohdalla on 15 astetta liikaa ennakkoa, mikä on aika tuhoisaa jo bensamoottorille. Jotenka tällä siis saa käyntiin, voit siirrellä hallissa, mutta mitään muuta tällä kartalla ei kannata tehdä. Ei yrittäkään ajaa kunnolla eteenpäin. No, mistä me saadaan sytkakartta tähän? Taas netistä löytyy varmasti samanlaisia moottorin sytkakartta, mitä ihmiset on pistänyt. No, jotkut parempia, jotkut huonompia, mutta niistä nyt vähän saa suuntaa, että saa moottorin käymään ja ehkä varovasti ajeltuakin niille. Lopullinen sytkakarttahan kannattaa sitten penkissä ajaa kohdalleen, tai jos on joku kuru, niin ajaa karullakin sitä kohdalleen. Mutta minä nyt teen sillä, että avaan omasta moottorista tämän sytkakartan, mitä olen kesään itse hieronnut karulla. Ei tämänkään täydellinen ole, mutta pitäisi pelata ihan ok. Ja sitten pikku huomio, että tämä sytkakartta on tehty tuolle RE85, eli bensalle nämä ennakot on aika paljon liikaa. Näitähän jos joku haluaa tällä käyttää tämä meikän sytkakarttaa bensalle, niin kannattaa heti alkuun puuttaa vaikka 5 astetta ympäri kartan ja sen jälkeen ruveta vasta säätelemään, ettei tule mitään tuhoja. Mä pistän näihin karttoihin vaikka linkin tuohon videon alle, niin joku voi ladata. En vastaa, että nämä on mitään oikeita ja pelaavia, ja jos tuhoaa moottorin näiden takia, niin onneksi olkoon. Mutta jos joku haluaa käyttää näitä, niin saa käyttää. Ja kuten taas huomataan, tämä asteikko muuttui nyt 0-140 kpa:han. Eli taas, täällä on tämä meidän alipainealue täällä, mitä periaatteessa, jos jollakin on vapaarimoottori, niin pelkä alipainen osuuden pystyy skaalaamaan tähän koko kartalle. Ja sitten täällä on tämä ahtopainen osio. Jos teillä on vapaarimoottori jollakin ja haluaa käyttää, niin tätä osiota ei kannata ollenkaan sisältää, koska menetetään aika paljon tarkkuutta tällä alipainen puolelta sitten. Joten skaalataan käytötarkoituksen mukaan. Jos teillä on tarkoitus ahtaa vaikka vain 0,6 baaria, niin ei näitä ylempiä arvoja kannata ollenkaan pistää, vaan poistaa nämä ja skaalata kartta vaikka tuohon 180 kph asti, niin saadaan paljon enemmän resoluutiota säätää. Noin. Nyt voidaan sekin sulkea, koska se on ok. Sitten, ja täältä löytyy tämä AFR-kartta. No, periaatteessa ihan ok, mutta esimerkiksi täällä on laaja alue tässä, mikä on ajateltu, että kruisaillaan menemään ja tällä oli kaikista paras polttoainetarallisuus. Ja sitten ja tyhjäkärillä mennään vähän rikkaammalla ylhäällä enemmän. Tämäkin pitää skaalata tuo asteikko kohdalleen, mikä on nyt vaparikoneelle, ja sen jälkeen pistää arvoja. Esimerkiksi täällä meillä Suomessa tehdään päästötestiä, tuon seoksen lambda-arvon pitäisi olla hyvin lähellä nollaa, eli tänne tyhjäkäyntialueelle ei voi käyttää rikkaita seoksia, vaan pitää pistää 14,7. Näin. Esimerkiksi näin. Tämähän ensimmäiselle startille tämä voi jättää ihan koskemattomaksi. Se ei periaatteessa käytä sitä ollenkaan. Mutta sitten jos esimerkiksi rupeaa säätämään, käyttämään tätä live-tuneja täältä, mikä on ihan kätevä tuunesturiominaisuus. Silloin tämä live, tai autotune, kai sen nimi on hienompi sanottuna, niin tämä autotune-ominaisuus käyttää tätä AFR-karttaa säätämiseen ja se säättää seosta tämän mukaan. Eli jos tämä on pielessä, niin ei autotunekaan osaa sitä säätää. Eli sitten kun ruvetaan autotunella säätämään, niin tämän kohdalleen, niin sitten kaikki on ok. Tämä kannattaa tosiaan pistää, että täällä alueella olisi vaikka kokonaan 14,7. Sitten se kohti tätä 100 tippuu tänne 13 ja sitten tästä 100 ylöspäin ahdettuna niin ehkä 12, jopa 11
kovilla ahtopaineilla. Semmonen, siinä on aika hyvä peruskartta saa sillä. Sitten kun tietää paremmin, niin sitä voi hieroa, miten omia käytötarkistuksia muuta. Toinen juttu, mihin tätä kertaista käytetään, täältä löytyy tämä Eco Control, eli tämä säätää automaattisesti tuota seossuhdetta lambda-arvon mukaan. Itse en ole tätä vielä ollenkaan käyttänyt, koska jos teillä on oikein säädetty VE-kartta, tätä Eco Control ei tarvitse ollenkaan. Eli minulla on tämä Control Authority on nollana täällä. Tämä voi pistää vaikka 5%, niin silloin tämä Eco-korjaus pystyy 5% säätämään seosta tuon AFR-kartan mukaan. Täällä on kaikkia muita parametreja, mihin sitten voi tutustua ajan kanssa paremmin, mutta itse en ole tätä käyttänyt ollenkaan. Sitten täältä löytyy Relax. Tähän nyt ei käytännössä kannata tarvitse koskea ollenkaan. Tämä on ihan ok tämmöisenään. Täältä löytyy sitten kierrosrajoitin. Se on nytten fuelles parkkutti ihan ok. 6 tonnissa rajoitin. Voisimme suoraan nostaa tähän moottori 7 tonnia ja taas pistetään tuon 6 900 ja 7 tonnia. Sen verran se kärsii kierrättää ihan vakionostamilla ja nokilla. Ja todennäköisesti vakiokoneetta nyt ei kannata noin pitkälle kierrättää, mutta nyt tahtimella varmaan jo sieltä jonkun verran yläpäästä löytyy tehota. Laitetaan olla noin. Ja nyt meillä moottori olisi valmis perissä käynnistettäväksi näiden säätöjen osalta. Vielä on muutama asetus, mitä voi katsotaan vielä tuolla autossa paikalla ennen kuin laitetaan moottori käyntiin. Mutta perissä meidän pitäisi nyt saada käyntiin ja kaikki olla ok. Ainakin tuolle KDF:lle. Sitten jos teillä on täysin itse tehty koode, tämmönen Megascoot, täällä on vaikka mitään muuta ITLE-asetuksia sun muita. Ja näihin asetuksiin joutui myös tämän KDF kanssakin koskemaan, mutta se on sitten vähän sitä hienompaa säädettävää. Täältä esimerkiksi on käynnistysasetukset. Nämä on ihan ok. Sitten mennään Prime Impulse. Tuo on vaan tällainen pulssi, joka varmistaa, ettei suuttimissa ole ilmaa ollenkaan. Tuohon yleensä tarvitse koskea. Sitten tulee näitä kriittisempiä. Eli tämä on se tämän käynnistyksen aikana oleva pulssileveys tuolle suuttimille. 100, niin se on suoraan tuon bensakartan mukainen. Ja sitten mennään tänne ylöspäin. Tämä on ihan varsin toimiva tällai lähtökohdaksi, mutta sitten sen mukaan, missä lämpötilassa, miten moottori lähtikö se hyvin käyntiin, huonosti käyntiin, tätä bensan määrää sitten säätää sen mukaan, että miten se lähtee parhaiten käyntiin eri lämpötiloissa. Sitten täällä on ASE, eli After Start Enrism, eli siis käynnistyksen jälkeinen rikastus. Eli tämä on silloin, kun moottori pyöritään startilla, ja ASE on sitten sen jälkeen heti, kun se lähtee käyntiin. Eli ASE percentage, tämä on kuinka paljon tuota seosta rikastetaan bensakarttaan näihin eri lämpötilassa käynnistyksen jälkeen. Ja sitten tämä ASE taper, niin tämä on sitten kuinka kauan tätä rikastusta jatketaan. Eli esimerkiksi jos moottori lähtee hyvin käyntiin, se käy sekunnin, mutta simahtaa heti sen sekunnin jälkeen. Tietää, että tämä aika on liian lyhyt tässä, eli se ei rikasta tarpeeksi pitkän aikaa sitä, niin tätä aikaa voi lisätä sille lämpötilalle. Tai sitten esimerkiksi, jos moottori hörähtää, mutta sammuu saman tien, tämä ase persen takia on todennäköisesti liian vähän, että se os menee heti liian laajalle, kun se moottori lähtee käyntiin. Sitten on tyhjäkäynnisäätö. Tämä perus ihan hyvä asetus tälle on PWM varmuus, eli se kylmänä pitää tyhjäkäyntiventtiiliä enemmän auki ja lämmetessään pienemmälle koko ajan sitä. Ja täältä löytyy sitten tyhjäkäyntiventtiili aukioloaika startin ajaksi. Ja sitten täällä on vielä lämmityskäytölle sama kartta. Näitä sitten voi ruveta hieromaan, kun saa muuten paremmin pelaamaan. Näin. Tanoita hieromalla moottorin saa jo aika hyvin käymään. Sitten täältä vielä löytyy tämä kiihdytysrikastus. Eli vaikka se mulla moottori muuten pelaa hyvin, mutta kun painat nopeasti kaasua, se moottori saa taas tumpata tai jotenkin muuten vaan nykäistä, niin sitten kannattaa ruveta säätämään tätä kiihdytysrikastusta. Eli tämä periaatteessa sen mukaan, että kuinka nopeasti kaasua painat, sitä enemmän se rikastaa. Täällä esimerkiksi tämä TPS
thresholdi, eli kuinka nopeasti kaasua pitää painaa, että se rikastaa, niin tämä on vähän turhan isolla alun perin. Mä kannattaa olla sillä aika pienellä, mutta ei kumminkaan niin pienellä, että kun pikkusen kaasu hiplailee nämä rikastukset ja muut menee päälle. Olen itse todennut, joku 50 on ihan hyvä arvo tähän näin. 20 pelaa juuri ja juuri, mutta jos vähänkään epätarkempi kaasun kanssa, niin se alkaa moottori nykimään, niin pistää 50 tuo sitten, kun muuten on säädetty. Mutta säädön ajaksi tämä kannattaa ottaa melkeinpä kokonaan pois käytöstä. Tämä vaan sotkee esimerkiksi tuon autotunnen toimintaa. Ja noin. Eiköhän mennä tuonne autolle ja katsotaan vielä pari juttua siitä ja sitten kokeilla moottoria käyntiin. No niin, nyt me oltais täällä autossa ladattuna nuo äsken tehdyt säädöt tuonne moottoriohjaukseen. Kaikki on sammutettuna. Kokeillaan taas pistää virrat päälle. Bensapumput siellä ääntää. Noin, kaikki näytöstä ihan okolta. Tämän jälkeen, ennen kuin me ruvetaan vielä mitään käyntiin, säädetään tuo TPS. Eli mennään tänne Toolsiin ja kalibroita TPS. No niin. Nyt me ei ollenkaan kosketa kaasuun. Eli se on täysin kaasuläppä niin kiinni kuin pystyy olemaan. Kannattaa vielä kaikenlailla tarkistaa, että se läppä oikeasti on kiinni, ettei vaijeri mitään jumita. Painetaan näitä ketkurrentti. Jep, ok. Sitten tämän jälkeen painetaan kaasupohjaa. Tämäkin kannattaa varmistaa, että se varmasti oikeasti menee pohjaan kaasuläppä, eikä vaijerumita. Ketkurrentti, näin, ok. Ja akseptia. Ja nyt meillä on kaasuläppä kalibroituna tässä vaiheessa. Kuten näkyy, kaasu aika hyvin vastaa. Menee 100, kun kaasun pohjassa. Heti kun vähän hipasee, niin se laskee. Kun löysetään, se menee nollaan. Eli kaikki nyt sillä osalta ok. Tämän jälkeen kannattaa katsoa lämpötilat. Täällä löytyy tämä moottorin lämpötila, eli siis se äitinesteen lämpötila 93. Tämä on ihan ok, koska minun moottorin tässä tapauksessa käytetään lämpimäksi. Sehän pitäisi, nyt kun vaikka auton hallissa ollut pitkän aikaa moottorin kylmänä tämän imuimman lämpötilan ja jäähytinesteen lämpötila pitäisi olla käytännössä sama. Ja nyt tässä tapauksessa on ok. Minulla tämä imuimman lämpötila, niin tämä ei aluksi pelannut ollenkaan. Jotenkin, eli tuo anturin kalibrointi oli väärin. Sen KDF:ssä pitäisi olla ok, mutta tässä minun tapauksessa ei. Eli nämä lämpötila-anturit voidaan kalibroida täällä myös uudestaan. Eli kalibrated thermistor tables. Täältä löytyy kuulantti, se oli ihan ok. Se ilmalämpötilasensori. Valitaan 3 point thermigenerator. Sitten bias resistor value. Tämä on normaalisti megalle 2490 ohmia. KDFillä on sama 2490 ohmia. Tämän jälkeen pitäisi syöttää 3 eri lämpötilapistettä. Tämä on helppo tehdä esimerkiksi sillä, että otat anturi irti tuolta kokonaan, kun on laadukas yleismittari. Sitten olet sisällä, sulla on varmaan 21-22 sisällä lämmintä. Annat sen asettua vaikka puoli tuntia, mittaat vastuksen. Tässä autossa tämä vastus oli 4220 ohmia. Tämän jälkeen otat kylmää vettä, se täyteen jäitä, annat sen jäitten sulla asettua, eli käytännössä se lämpötila on hyvin lähellä nollaa siinä vaiheessa. Tämän jälkeen upotat se anturi sinne vetteen, missä on jääpaloja, mittaat resistanssin ja saa resistanssi hapaut nollan asteeseen, ja on liian tarpeeksi lähellä. Ja sitten vielä viimeisenä kiihotat vettä ihan kunnolla ja sieltä kiihuvasta veestä mittaat anturin ohmiarvon, niin tässä tapauksessa oli 330 ohmia. Nämä kaikki 3 pistettä syötetään, biasvastus, ja kirjoitetaan kontrolli tälle ohjaimelle, ja tämän jälkeen lämpötila-anturi pitäisi näyttää oikein. Ja tässä tapauksessa nyt näyttää ihan oikein. Eli nyt meillä on säädöt kohdalla, anturit on kalibrointina, lambda pelaa kuten pitää. Nyt meidän pitäisi vaan pystyä lyömään moottorikäyntiä, sen pitäisi pelata, jos kaikki on ok. Eli nyt voi hypätä tuonne meidän hallille, ladataan sinne koneeseen säädät sisään ja kokeillaan käyntiin. Tästä tyttöjen bensaa, kato kun pinkkiä on. Pitäisikö käyttää pari kertaa, että tulee bensaa? No, ota, katsotaan. Inspektion. Miten tuo on olla? En minä. Tuo ainakin oli nyt siellä.
Kepi osattais vai? Joo. Painapa kaasupohjaa. Eikö vittu? No en paina. Tarkistetta, että se on ok. Voi saatella, lampu toimii ensimmäistä kertaa oikein. Suoraan. Noniin. Kaasupohjaa. Joo, löysää. Se on siinä. No hei, mä pistän tämän varren kiinni, niin katsotaan mitä se sanoo. Joo, ei oo hyvää. Ootan. 3% ei oo hyvää. Miten se saa se 3% pois? En minä. Se pitää vittää joku kikka 3 keksiä siihen. Joo. No, ei kai siinä kun... Käytäpä pari kertaa sitä päällä. Se joo, se on siellä sisässä. Niin, nyt alkaa kuulostaa sitten saada kasaan. Paha vielä jälkeen. Miksi no niin, kokeile